Mennään vielä vähän tämmöistä esitystä läpi kuin rokotteiden jakelu ja varaston hallinta. Ja tässä nyt tosiaan niin meidän rokotelähettämän Viivi on sitten koonnut tämmöistä keskeisiä asioita sitten tästä jakeluun ja varastojen hallintaan liittyen. Ja ihan tämä perusohje sairaalaapteekille ja lääkekeskuksille, nyt kun siellä teille tulee tietysti sitä tilausvirtaa sieltä kentältä ja sitten te taas tilaatte sitten meiltä rokotteita täältä THL:n rokotelähettämästä, niin perusohjena on, että pyrittäisiin keskittämään niitä tilauksia. Eli kun me on puhuttu siitä, että meillä on tämä keskitetty niin kuin hankinta, meillä on keskitetty jakelu, niin niillä saatavat skaalaedut, niin jotta sitten tavallaan niin kuin ei sitä skaalaetua hukata niin kuin liian tiheisiinkään kuljetuksiin ja niihin liittyviin kuluihin, niin sen takia on ihan tämmöiset perusohjeet siellä. Me löytyy meidän verkkosivuiltammekin. Mutta että Viivinen tähän vielä laittoi, eli että tilataan mielellään siis kerran kuukaudessa ja täydennetään kerralla koko se rokotevarasto. Ja tästä on poikkeuksena, että me on vain muutaman suuren sairaala-apteekin kanssa sovittu 2 toimitusta 6 ihan puhtaasti sen takia, että näiden sairaala-apteekin volyymit ovat niin isot, että se on käytännössä niin kuin ainut keino tavallaan hallita sitä. Ja sitten se, että siellä sairaala-apteekissa ja lääkekeskuksissa pidetään niin sanottu kohtuullinen varasto, eli enintään tämä 3 kuukauden kulutusta vastaava määrä. Ja sitten muistetaan se, että kansallisen rokotusohjelman varsinainen rokotteiden varastointivelvoite on niin sanotusti THL:llä. Ja sitten mitä Viivi halusi ottaa esille tähän, niin oli tämä nopea reagointi muutoksiin. Eli tämä rokotteiden tarvehan voi muuttua joskus nopeasti, esimerkiksi vaikka tartuntatautitilanteen myötä. Niin joskus joudutaan skaalaamaan toimintoja tosi nopeasti ylöspäin, mutta sitten se rokotteiden tarve voi myös vähentyä nopeasti, kun tilanne on ohi. Ja silloin pitää pystyä skaalaamaan sitä toimintaa alaspäin. Eli tavallaan niin kuin, jos seuraa tietyllä tavalla sitä kulutusta, niin sitten pitää aina muistaa, että tämmöiset erilaiset piikit, että ei jää niin kuin niiden puitteissa niin kuin tekemään varaston seurantaa, vaan huomioi aina ne muuntuvat tilanteet. Ja tässä on oikeastaan tämmöisestä poikkeustilanteesta esimerkki, tämä poliorokoteasia, ja meillähän oli silloin tavallaan tilanne, että meillä alkoi tulla turvapaikanhakijoita tiettyyn aikaan Suomeen isossa määrin niin sanotusti. Ja sitten meillä annettiin tämmöisiä tarkennettuja ohjeistuksia poliorokotussuojan täydentämiseen maahan saapuville ja heitä vastaanottaville. Nähtiin tietynlaista piikkiä sitten tässä poliorokotteiden niin kuin kysynnässä. Samaan aikaan kysyntähän oli tosi kova koko Euroopassa ja rokotteiden saamisessahan oli ylipäätänsä niin kuin haasteita. Ja tästä kuvasta oikeastaan niin kuin näkee eri vuodet, miten ylipäätänsä poliorokotteiden niin kuin menekki on olemassa. Ja sitten näkee sitten tämän erityis tavallaan niin kuin piikin tähän rokotuksiin juuri tuolloin vuonna 2015. Nämä on nyt koodattu eri väreillä, niin näette siitä itse paremmin sitä kuvaruudusta. Ja sitten tavallaan niin kuin meillä oli vielä semmoinen, kun oli siellä se semmoinen tietynlainen piikki, ja me nähtiin oikeastaan täällä niin kuin THL:llä aika selkeästi, että rokotteita valui niin kuin sellaiseen suuntaan ja sellaiseen käyttöön, missä oikeasti sitä rokotuksia ei olisi tarvittu, niin tavallaan se piikki kasvoi oikeastaan aika hurjaksikin. Eli rokotettiin oikeastaan itse asiassa sellaisissa paikoissa, joissa THL:n antamien ohjeiden mukaan ei rokotuksia olisi tarvittu niin kuin antaa, mutta että nähtiin tämmöinen hurja piikki siellä. No sitten vuoden 2018 tiimoilta taas, niin nähdään tämmöinen erityinen asia tietyllä tavalla tästä kuviosta, että erähän vanheni ja poliorokote-erä tässä elokuussa 2018 kaikilla, niin sitten nähdään tietynlainen niin kuin tämmöinen, miten sanoisi, piikki tässä rokotteiden määrissä. Ja sitten kun jos miettii, että keille se poliorokotus oikeasti osana rokotusohjelmaa kuuluisi antaa, niin poliosuojaa pikkulapsilla tehdään jo 5- ja 4-rokotteilla, että heillehän ei irrallista erillistä poliorokotetta käytetä ollenkaan.
irrallista poliorokotetta tai IPV-rokotetta käytetään vaan silloin, jos perussuoja on vajaa lapsella, nuorella tai aikuisella. Silloin sen suoja täydennetään myös sen poikkeamat rokotusohjelmasta ohjeiden mukaisesti. Sitten tehosteita ei normaalin perussarjan jälkeen tarvita. Ja tehoste rokottaminen taas sitten polioriskimaihin matkustettaessa, niin sekin tehoste, joka siis kuuluu osana kansallista ohjelmaa sellaiselle henkilölle, joka olisi matkustamassa tämmöiseen maahan, niin siinäkin on tarkat ohjeet, että se tehosteväli riippuu matkan kestosta. Eli jos matka kestää alle 4 viikkoa, niin ei silloinkaan tehosteita tarvita. Jos sitten matka kestää yli 4 viikkoa, niin sitten annetaan tehoste, jos edellisestä poliorokotteesta on yli 12 kuukautta. Ja sitten meillä on tietty ohjeistus vielä edelleen olemassa voimassa turvapaikanhakijoiden ja heidän parissaan työskentelevien osalta näistä poliorokotuksista. Ja oikeastaan tämä irrallisen poliorokotteen niin kuin käytön määrä niin sanotusti, niin on hyvä kysymys, että tuossa edellisessä kuvassa näkynyt se, että semmoinen 2000 rokotteen kuukausitaso, niin onko oikeasti niin, että tämä kaikki on kansallisen rokotusohjelman poliorokotusten niin kuin käyttöä. Eli tämä on ihan semmoinen hyvä niin kuin esimerkki siitä, että meillä poliorokotuksia tapahtuu Suomessa ja me tiedämme, että poliorokotteiden saannin suhteen on ollut hankaluuksia, niin tapahtuu ehkä nyt sellaista rokottamista, joka oikeasti ei ole ihan kansallisen rokotusohjelman mukaista. No sitten esimerkki lyhyestä käyttöajasta, niin tämä ProQuad-valmiste on nyt oikeastaan esimerkki siitä, että rokotteen kestoaikahan sinällänsä on vain noin 18 kuukautta valmistushetkestä. Ja sitten kun siitä ottaa pois tämmöiset ajat, että mitä siitä viranomaisvapautusten ja kuljetusten, niin kun, mitkä vie niin kun tavallaan siitä rokotteen kestoajasta pois aina sen 2-3 kuukautta, niin siitä rokotte, kun saapuu THL:n varastoon, niin kestoaika on jäljellä enää enintään 15 kuukautta. No meillä on sitten velvoitevarastointi ja käyttövarastoasioiden niin kun puitteissa, niin sitten siitä rokotteesta oikeastaan jää käyttöaikaa jäljellä enää 6 kuukautta. No sitten kun sairaala-apteekit ja lääkekeskukset varastoivat tätä rokotetta, jos he varastoisivat sen 3 kuukauden tarpeen mukaan, niin sitten olisi niin kuin rokotteella käyttöaikaa enää 3 kuukautta. Ja tämä on niin kuin semmoinen aina tämmöinen, että kauanko se rokottaja tarvitsee sitä käyttöaikaa. Ja et just tätä, että tavallaan sen kentän, että siellä mitä niin kuin tilataan, ja kun käyttöä tällä ProQuad-valmistella on 6-vuotiaiden nämä neuvolakäyntirokotuksiin käytetään tätä valmistetta, niin siinä niin kuin tavallaan se, että siellä täytyy tosi tarkkaan niin kuin miettiä siellä ihan loppukäyttäjä päässä, että paljonko rokotteita tarvitaan siellä neuvoloissa, minkälainen varasto pitäisi olla siellä sairaala-apteekeissa, jotta sitten saadaan se niin kuin kulkemaan se virta oikein, että onko meillä oikea määrä rokotteita oikeissa paikoissa oikeaan aikaan. Eli mun mielestä tässä on niin kuin hyvä esimerkki valmisteissa, missä niin kuin tarvitaan monen stepin osumista yhteen, jotta sitten me emme myöskään hukkaisi niin kuin näitä tärkeitä rokotteita sillä, että ne ovat väärässä paikassa ja niiden käyttöikä esimerkiksi menee ohi. No sitten influenssarokotteiden käytön seuranta-asiasta tämmöinen yksi esimerkki myös, eli meillä on joka kausi tämmöinen tietynlainen probleema. Esimerkiksi viime kaudella jaettiin siis lähes tämmöinen 1 600 000 annosta kentälle influenssarokotteita. Niitä rokotusrekisterien käytön mukaisesti on annettu noin 1 000 000 annosta, ja nythän me tiedämme, että kaikki eivät sinne kirjaannu, kaikki annetut annokset. Ja sitten oli ilmoitettu hävitetyksi tämmöinen 27 000 annosta, niinpä meillä ei ole periaatteessa tietoa noin vähän yli 400 000 annoksesta, että mihin ne on käytetty, minne ne on mennyt ja kuinka paljon siitä mahdollisesti on hävitetty. Ja nyt, koska me ei kaikkea tietoa saada rokotusrekisteristä, niin me aina niin kuin yritämme täällä teholta käsillä, niin aina vaan entistä tarkemmin niin kuin selvittelemään sieltä ja teidän kautta, ne nimenomaan lääkekeskusten ja sairaanapteekien kautta sitä, että kuinka paljon on jaettu, kuinka paljon on hävitetty, minne niitä on jaettu, ja koska me emme kaikkia annoksia näe sieltä rekisteristä. Ja niin vaikka me kuinka paljon tätä niin kuin teiltä aina kysytään, niin silti meille jää vielä, on esimerkiksi viime kaudella jäänyt vielä noin 300 000 annosta, jotka on niin sanotusti kadoksissa, että me emme tiedä. Totta kai me ajattelemme näin, että valtaosa näistä annoksista esimerkiksi on annettu vaikkapa, siellä on sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten omia influenssarokotuksia, siellä on myös kohderyhmille kuuluvia rokotuksia, että me emme vain saa kaikkea sitä tietoa kerättyä. Mutta tämä on aika iso prosentti kaikista toimitetuista annoksista, mikä tavallaan niin kuin jää meillä hukkaan. Ja tämä vaikeuttaa suuresti rokotehankintojen suunnittelua. Ja sen takia niin kuin yritän tässä korostaa sitä, että
että me emme täällä nyt kiusaa teitä ihan vaan kiusan vuoksi ja näikseen, vaan kyllä nämä on ihan oleellisia tietoja meidän niin kuin teidän kauttanne saada kerättyä sitä, että mihinkä niitä rokotteita niin sanotusti valuu. Ja yhä entistä enemmän me tulemme lähettämään teille niin kuin tätä hävikitiedustelua. Ja nyt sitten ihan voin kertoa siitä, että toki me pyrimme myös meidän näitä tämmöisiä tietojärjestelmiä uudistamaan niin, että jos ja kun kaikki menee hyvin ja saamme projektin käynnistymään, niin kyllä tämä meidän rokotehankinta, tämä meidän rokotejakelujärjestelmän uudistustyö on niin kuin toivotan, että se käynnistyy ensi vuonna, mutta ja sinne tulisi sitten parempia työkaluja, joiden kanssa teidän kanssanne toimia. Ja muun muassa, että tämä hävikkiseuranta tulisi helpommaksi. Mutta tämäkin myös vaatii semmoista hyvää yhteistyötä meiltä ja teiltä, että kun me lähdemme kehittämään meidän omia järjestelmiämme, niin sitten tavallaan niin kuin me hirvittämän mielellään teemme yhteistyötä siinä, että mikä palvelisi parhaiten teitä, mikä palvelee meitä, mikä palvelee varaston seurantaa, jakelun seurantaa, kulutuksen seurantaa, mikä palvelee hävikin seurantaa ja tällaisia asioita, että näitä koitamme sitten edistää. Ja tämä on vain hyvä esimerkki, miksi tämmöinen työkalu on ihan hirvittävän tärkeä ja miksi me tarvitsemme sitä tietoa nimenomaan sieltä sairaala-apteekista ja lääkekeskuksista. Ja tämä on itse asiassa yksi viesti myös teille sinne, että kun me tulemme joka tapauksessa kysymään hävikkiä ja eri rokotteista vielä tarkemmin, niin tavallaan siellä kentällä, niin kun, että kaikin voimin itsekin mietitte niitä omia järjestelmiänne ja niitä, että palveleeko ne riittävästi teidän tarpeitanne ja palveleeko ne sitä tulevaa tiedon tarvetta, kun me menemme tässä kohti sotea ja toimijoiden määrät vaan lisääntyy ja jakelupisteet mahdollisesti lisääntyy, niin palveleeko tämä kokonaisuus vai pitäisikö sinne rakentaa jotakin ihan muuta ja varsinkin kun koko ehkä se lääkehollon rakenteet muuttuu, niin siinä vaiheessa varmasti kaikenlaisia tietojärjestelmäasioita ja muita katsotaan, niin että tämäkin puoli pitäisi muistaa ottaa suunnittelussa huomioon, että kyllä entistä enemmän ja tarkemmin niin kuin tavallaan halutaan seurata sitä, mihinkä valtion hankkimat rokotteet menee. Ja se influenssarokottejakelun suunnittelu on tärkeää, eli nyt sitten tässä on kolme esimerkkiä. Siellä se ylinrivi, jos ajatellaan, niin mitä siellä on niin kun, toimitettu vuonna 2017. Sitten on katsottu vähän, että minkä verran siellä on ilmoitettu hävikiksi kadonneeksi, 40% tuosta toimitetusta annoksesta. Kuitenkin suunnitelma vuonna 2018 olisi lähes, tai on suunnitelmana, että lähes sama sinne niin kuin menee, ja sitten nähdään, että mikä on toteutuma siellä. Ja tämä on tavallaan niin kuin, miten sanoisi tässä, tavallaan siinä toimintojen suunnittelussa, niin se, että ei aina automaattisesti niin kuin tilattaisi samanlaisia asioita ja samanlaisia määriä, jos edellisellä kaudella ei ole oikeasti niin kuin käytetty kaikkia niitä, että se luo sitä semmoista turhaa hukkaa. No sitten meillä on tuossa tämmöinen asiakas kakkonen, joka on oikeastaan esimerkki siitä, että siellä on todennäköisesti tapahtunut niin kuin iso muutos niissä tavallaan niin kuin on tullut lisää toimijoita, jotka tarvitsevat oikeasti niitä influenssarokotteita. On tullut vaikka uusia kuntia sinne alueelle jaettaviksi. Eli tavallaan niin kuin on hyvin erilaisia niin kuin, variaatioita siinä, että mitä siellä toiminnan kentällä saattaa tapahtua. Ja niinpä se influenssarokottejaketun suunnittelukin on ihan hirmuisen tärkeätä. Mä en käynyt näitä kaikkia esimerkkejä tässä läpi, mutta tavallaan niin kuin yritämme tällä pointata sitä, että pitää aina katsoa sitä edellistä kautta, ja kun mietitään seuraavan kausien niin kuin suunnitelmia. Ja tässäkin taas tarvitaan niin kuin sekä ihan sen loppukäyttäjäkentän niin kuin tietoa sieltä asti, ja sitten näitä välikäsitietoja, ja sitten vielä meidän tietoja, ja kaikkea kun yhdistellään, niin sitten päästään ehkä siihen, että meillä tämä hävikki ja kadonneet annokset pikkuhiljaa, niin saataisiin tätä puolta niin kuin vähennettyä pikkuhiljaa. Ja me ymmärrämme, että siellä on tosi haasteellista olla siellä keskellä ja
tavallaan niin kuin me toivoisimme, että siellä sairaala- ja lääkekeskustasolla niin pyrittäisiin niin kuin siihen, että pystyisitte niin kuin hakemaan itsellenne sen oman roolin siellä, kun kenttä toteuttelee niitä rokotuksia, niin tavallaan ja nimenomaan sitä tämmöistä ohjaavaa roolia ja siihen vaikuttamista, että missä ne rokotteet on, että ne on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Sitten on vielä yksi esimerkki tällainen, että uusi rokote on tullut lasten rokotusohjelmaan ja tähän on taas jälleen kerran hyödynnetty meidän rokotusrekisteritietoa, että kuinka silloin kun Varivaks eli vesirokkorokote tuli pikkulasten ohjelmaan, niin vuonna 2007, niin kuinka silloin kun tehtiin catch-up-rokotusta kaikkien muiden niin kuin, rokotusten ohessa niin sanotusti, eli tavallaan niin kuin, ensiksi alkuun oli isot paineet niin kuin pumpata sitä rokotetta sinne kentälle, jotta sitten olisi valmiutta siellä sitten lähteä toteuttelemaan. Ja tuolla ylhäällä näkyy siis jakelu ja alempana näkyy annetut annokset rokotusrekisterissä. Niin ensiksi tosiaan toimiteltiin siellä sinne rokotteita kentälle. Sitten näkyy, kuinka niitä jo aloitettu niitä antamaan. Ja kun se ensimmäinen vuosi on niin kuin kokonaisuudessaan tavallaan niin kuin mennyt, niin pikkuhiljaa se tasaantuu tavallaan sitten tämä ja menee alaspäin tämä jakelun niin kuin, tavallaan tilaamisen ja jakelun tarve ja sitten toteutuneet rokotukset tuolla rokotusrekisterissä. Mutta näette tästä semmoisen ehkä visuaalisesti ihan niin kuin hyvän kuvan niin kuin kuvaamaan, että miten nämä jakelu ja annokset rokotusrekisterissä vähän niin kuin suhtautuvat tässä nyt Varivaksin osalta toisiinsa. Ja ihan semmoisena muistilappina vielä näistä erityisryhmien rokotteista, niin ne vanhenee tosi varastoon tosi helposti. Ja meillä on siis sellaisia rokotteita, joita oikeasti niin kuin, hankimme, siis valtio hankkii niitä vain satoja tai muutamia tuhansia annoksia vuodessa. Nyt näiden rokotteiden kanssa niin ihan hirmuisen tarkka on juuri siinä, että miten niitä tilataan ja miten niitä jaetaan, koska näiden rokotteiden kanssa käy niin, että kun rokotteita vanhenee vaikkapa siellä, jos niitä on väärissä paikoissa, jos niitä tilataan sinne liian paljon, joko loppukäyttäjälle asti tai sitten tänne välivarastoihin, sinne sairaala-apteekkiin ja lääkekeskuksiin, niin sitten meiltä THL:ltä tämä pieni varasto kuluu hetkessä. Eli aina näiden rokotteiden kanssa, mitä tässä on lueteltuna, niin pitää aina tehdä sitä harkintaa. Et jos rokote on vanhentunut varastoon jossakin, niin silloin on aina se hyvä kysymys, että tarviiko sitä pitää varastossa. Et kyllä sairaala-apteekki ja lääkekeskus voi harkinnan mukaan pitää pientä varastoa, jolloin se rokotus sinne, toimitus rokotuspisteisiin sujuu nopeammin, mutta missään nimessä sitten esimerkiksi siellä lopputoteutuspäässä neuvolasta tai terveysasemalla, niin näitä rokotteita ei tule varastoida vain varmuuden vuoksi. No, tässä on jälleen taas sellainen niin kuin paikka, missä niin kuin nimenomaan se, me koetaan, että on hirveän tärkeä rooli sillä lääkekeskuksilla ja sairaala-apteekilla. Sitten vielä esimerkki pneumovaksista, ja tämähän on nyt niin kuin oikeasti hyvä esimerkki rokotteesta, jota annetaan kansallisessa rokotusohjelmassa vain todella, todella rajatulle ryhmille, että tietylle osalle kantasolusiirtopotilaista, ja sitten on ihan pikkusen sitä alle 5-vuotiaiden riskilasten niin kuin tämmöistä täydennysrokottamista tällä polysokkarirokotteella, kun he ovat ensiksi saaneet sen konjugaattirokotteen. Niin se on todella vähäistä se tarve, mikä oikeasti kansallisohjelmassa tätä rokotetta tarvitaan. Ja nyt kun katsotaan jälleen kerran meillä käytettävissä olevaa tietoa, niin aina kun rokoteera on vanhentunut, niin tulee taas piikki niin kuin tilauksiin. Eli näyttää siltä, että vanhentuneiden rokotteiden tilalle vähän niin kuin tilataan automaattisesti uudet rokotteet. Ja sitten on toinen, mikä tästä on ihan huomioitava, niin on se, että influenssakaudella niin tämä pneumovaksin kulutus näyttää nousevan. Että meillä on semmoinen hyvä kysymys tässä niin kuin esittää, että keitähän näillä rokotteilla niin kuin rokotetaan. Että pneumovaksihan ei kuulu siis esimerkiksi kansallisen rokotusohjelman rokotteena, ei kuulu pernanpoistopotilaille eikä kuulu ikäihmisille. Eli siis niistä rokotuksista huolehtii ihan joku muu taho, jos näitä rokotuksia tehdään, mutta niihin rokotuksiin ei saa käyttää kansallisen rokotusohjelman rokotteita.
Ja ihan viimeisenä sitten tämä DTaP-rokotusten haasteet vielä esimerkkinä, että minne sitä menee ja paljonko. Ja toki tietysti DTaP-rokotuksessa, niin se on rokotusohjelmassa ihan oikeasti 14-15-vuotiaille, niitä toteutetaan kouluterveydenhuollossa ja se on mennyt siellä jo pitkään. No sen lisäksi vähän on meillä haastetta tämä varusmiespalveluksella olevia ja puolustusvoimissa annettavat DTaP-rokotukset tällä hetkellä ja niistä me ei kauhean hyvin saada tietoa, koska me kyllä hankitaan niitä tietyn määrän mukaan ja skaalan mukaan arvioidaan sitä varusmiespalveluksia astuvien määrää, mutta me ei nyt tällä hetkellä nähdä niin kuin rokotusrekisterin kautta sitä loppukulutusta, että miten niitä käytetään. Ja sitten on tullut tähän DTaP-rokotuksiin tämä uusi haaste, eli meillä on tämä rokotusohjelman muutos, eli tehosteena nyt sitten tavallaan niin kuin kurkkumat ja jäykäkoristustehosten sijasta, niin 25-vuotiaalle tämä on tämmöinen uusi ikäryhmä, jota toteutettaisiin sitä rokotusta niin nimenomaan tällä DTaP-rokotteella, joka antaa suojaa myös hinkuyskää vastaan. Tämä on uusi ikäryhmä, uusi toteuttajataho, uusi terveyskeskus. Meillä on semmoinen aikamoinen niin kuin arvioiminen tässä, että paljonko rokotteita pitäisi hankkia, paljonko niitä menee, ja sitten myös teilläkin on varmasti semmoista vaikeutta siellä, että paljonko niitä siellä nyt niin kuin tilaillaan ja onko se järkevää ja miltä se näyttää. Ja sitten DTaP-rokotuksissa on vielä se yksi oma erityinen haasteensa on nämä pykälä 48 rokotukset, eli tartuntatautilain mukaan niin kuin tarvittavat DTaP-rokotukset. Ja siellä meidän suurin ongelma on siinä, että ohjeistus on ihan selkeästi, että rokotuksia tulee edellyttää vain imeväisikäisiä hoitavilta. Se tarkoittaisi vaikka keskoloissa, sairaaloissa, ihan pienten lasten osastoilla työskenteleviä tai neuvoloissa pääsääntöisesti työskenteleviä ihmisiä, mutta ei esimerkiksi koko terveyskeskuksen henkilökuntaa. Ja ohjeistuksesta huolimatta niin on siellä kentällä niin rokotettu aika paljon laajemmista henkilöstöä kuin on alun perin tarkoitus, ja meillä katoaa myös tätä DTaP-rokotetta sitten miten sanoisi nyt, työterveyshuoltoihin. Ja tämä on erittäin hankala paikka, koska ei sitä rokotteiden hankintaa ole tehty tällaista ajatusta ajatellenkaan, vaan nimenomaisesti niin, että jos pykälän 48 mukaisia DTaP-rokotuksia toteutetaan kansallisen rokotusohjelman rokotuksilla tai rokotteilla, niin sen on kohdennuttava oikein näihin, nimenomaan niiden rokotuksiin, jotka hoitavat imeväisikäisiä. Näin.